Κοίταξε, κοίταξε. Tässä on seuraava spektakkeli, tällainen akustinen ratkaisu. Me olemme trio, mutta meidän rumpalisti meidän kotikonnulle Pohjanmaalle. Hän jää Pohjanmaalle Kokkolaan sairastamaan ja muuten maailman rumpaliin kaadumme kahdestaan ja tunti 15. Seuraavanlaista rutinaa, soitamme musiikkiamme vuosimallia 88-2014. Totta helvetissä ja basistimme soittaa sen setin puolessa välissä, ole huoletti kuoma. Lämmittelemme vanhoja kuppasia luitamme, kuulitte oikein. Seuraavanlaisella avasumerolla, jonka nimi on Roadhouse Blues, eli Pasi. Mies vasemmalla puolella niin käänsi sen muotoon pakarouua. Kokeillaan. Suomen singelista numero 17 vuonna 1992. Not bad, ha? Kappale menee näin.
Poika lähti kaupunkiin ja pojasta tuli niin. Juoppa tuli Vikka ja Helsingin Sanomiin. Entäs on tässä kentä paikalla? Oksen nosta puupaidalla. Kirjoittaa kuinka puhittiin taas jolla kappaloa. Oliko rävis ottaa miestä lentää? Jolloin olimme enempi vähempi kuutamolla tehdessämme seuraavan singlen, jonka nimi on Suuri suu. Baby, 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 baby
Seuraavaksi soitamme. Kiitämme ja tuosta taputuksesta rohkaistumme soittamaan uusia numeroita. Seuraava biisi on nimeltään Hevostallin Blues. Uuden jälkeen raita se kertoo. Hevostallissa nussimisesta. Biisi menee näin. Päihteitä, viinaa, naisia, rahaa, kuten laulun popena. Juuri näin, ja pamppua tuli päähän. Kappale kertoo Klaus Järvisestä tuosta Pop- ja Jatsopiston lahjasta Suomelle, joka tuhosi monen nuoren elämän, onneksi olemme rockmusikoita. Kuka vitun Klaus Järvis? Pääsin rekaatiin istumaan. Hän peilis komentiin.
Mä oon väliä, että sinne jos liikuttaa.
Radiossa laulaa kovin tutun kuulollista kauraa, josta sun festi haudassa nitkee, kun Arttu se perintöä kitkee. Kyllä Arttu on niin mukavaa, Arttu nokkela ollassa. Vitun hassun hauska Veikko, kun tote on heikko ja lahjatkin joulun vastaan jaetaan. Mistähän laulukki soistaa? No tämä Arttu sälli haettiin, on muodokas kyllä, on säikyä yllä ihan Las Vegasiin. Arttu Viskarin radiossa laulaa kovin tutun kuuloista kauraa, kestä sun festi haudassa nitkee, kun Arttu vain se perintöä kitkee. Kyllä Arttu on mukavaa. Seuraava kappale nimetään Tahdon sinut. Se on Veiju Suvaksen vanha bravuri. Vanha bravuri, ja me sorvasimme sen uusiksi vuonna 1992 ja raiskasimme sen uudelleen 2000-luvun taitteessa. Kappale kulkee näin. Tahdon sinut. Let's go.
pääsemme sivuvasti sitten eteenpäin ja puhumme Levutsinista, nuorisoväkivallasta ja hampuismista, hampuismista, elikkä käytöshäiriöisistä, hampupoltosta, mutta hampuismista. Tiedätten termin hamppu, mikä hamppu, hamppuisi. Tämä kertoo Sami-nimisestä nuorikaisesta, joka on varsin tylsä ja ikävä tyyppi. Poliisin mielestä varsinkin. Vanha laulumme vuodelta 1993. Mene näin. Juttuja myöskin, olemme siinä iässä jo. Pasi tekaisi meille kappaleen Kontaminoitunut sielu, eli Saastunut likainen Dirty Soul. Anna mennä. Sen jälkeen sanomme teille tango. Tango! Okei! Kaunisi kevakkaus, kaikui läpisi, auttaisi.
molempiin aiheisiin. Nostamme ruumisen tuon kantto ja katsomme seuraavan kappaleen. Ahaa, Pätevän Saarelle Siva-ketjun kauppoja mahtanee olla, koska johan niitä syntyy kun sieniä sateella. Seuraavan biisin teimme jo vuonna 90 jotakin. Eräälle EP:lle, emme muista edelleenkään siitä sen hevon helvettiä. Ei tarpeen muistaakaan, jotkut muistavat, kuten äskeinen mieshenkilö, kiitoksia hänelle. Elikkä Saarijärvellekin puhtereen ja joskus siunaatunut. Kävimme kai kisasuolessa soittamassa joskus. Muistaa se niin. No, vanha biisi, Siva on kiva. Kaupan ketjun ja kaupan tätien kunniaksi. Muistakaa hymyillä, vaikka pituttaisiin. Biisivuodelta 93, sen nimi on Naama.
Pasi voi selvein polttaa kuvitteellisen tupakan. Mutta hyvinhän se sujuu jotakuinkin, joka toinen osui näppäimellä. Älä muuta sano, aatteko Jacksonin tällä lavalla? Seuraava kappalo puolestaan, soitamme kaksi statuskuun vanhaa laulelmaa. Ensimmäisen nimi on Oh Baby, toinen on Sinisilmä Baby ja näissä esiintyvät tytöt ovat eri henkilöitä, toisella on posliini, toisella on karvainen mätäs. Eka biisille vetää Oh Baby. Thank you.
Thank you.
Tekijänä Janne Tsennapollari, koska hän on nyt sitten kuollut pois, mutta on nyt poistunut tällä hetkellä keskuudesta. Hey, hey.
Ja seuraava biisi on nimittäin Rokkapeli Boogie, niin kuin äsken mainitsinkin, ja toivotan, että Twin kestää. Pumppu siinä pisteessä vanhalla ihmisellä, että on aika mennä vetämään vilutti tai vitsi on joku korvaan. Korvaan vittu korvi. Kiitoksia. Gloria on tämä seuraava biisi, eli Glory Holeista on kyse. Hole in one. Oh,
Mätäs bluesia lisää. Liisa Pelkänen. Hey.
Rocking all over the world. Eiköhän laulata joku biisi. Joo, joo.